Morjesta. Asiaa semmoisesta sairaudesta kuin skitsofrenia. Nimittäin tuo se on hyvin omaa tavallaan mua itteekin kiehtova sairaus siinä mielessä. Varsinkin se paranoia osuus siitä, ne oireet siitä, ne hallusinaatiot ynnä muuttua, niin kun ne on niin järjettömän suurpiirteittäisiä oireita, niin se kiinnostaa mua siinä sairaudessa. Ja täytyy tähän heittää semmonen juttu, että mä olen aika monia vuosia monen skitsofreniapotilaan kanssa ollut tekemisissä, ja täytyy kyllä heittää siihen, että se niinku aika lailla pääpiirteittäin se sairaus on semmonen että lainausmerkeissä niin ensin vielä mustatakkiset miehet ja sen jälkeen vielä valkotakkiset miehet. Ja täytyy heittää tähän myös semmonen juttu että mä aikanaan kirjoitin runon tämmöisistä kyseisistä mielenterveysongelmista, ja siinä on semmonen runoparsi siinä lopussa, että se menee näin, että alkoi tohtorismiehellä pää prakaamaan ja alkoi suojelupoliisi kuvaamaan ongelmaa edestä ja takaa. Ja se kai siinä pääpiirteittäin onkin se homma, että mitä siinä tapahtuu. Mutta hankala sairaus joka tapauksessa. Mutta ei mitään, ne voimii kaikkia semmoista sairautta sairastaville, niin tuo. Mutta se on vaan semmoinen sairaus, että siinä tavalla tai toisella, niin siinä tulee ihmisillä se mitta täyteen tuon, ja sellaista sairautta sairastava henkilö niin erakoituu ennemmin tai myöhemmin ja jää yksin. Että se siinä on vielä julmaa. Mutta tämmöisiä, ei mitään, niin palaillaan.